No niin, nyt jatketaan jälleen Cleanerbot Strikes Backin pelaamista. Skipataan taas tää tutorial, kun ei sitä kukaan kattoo. Volume vähän pienemmälle. Taas tyhjä huone heti alkuun. Kunnon laseita. Rocket Gun. Rocket Salvo. Tää on todella hyvä ase. Mutta on todella itsepäinen kanssa. Tää on mun monta rokettia siis. Mut jos sä oot liian lähellä, niin ne osuu rokettia sit sattuu. Tää tää latautuu. Se hittaa todella tehokkaasti. Ainakin enemmän kuin tää helppäinen peti. Ei mitään! Mitä huijausta tää nyt on? No nyt tuotaan tosiaan yhdestä raketista. Se on aika hyvin. Nyt on vissiin tarvitse vähän. No niin, nyt tuli skuteria, lisää helttiä ja laser kannan. Ei ihan mahu. Päästä toinen wiringi. Niin, rikäs. Voidaan laittaa alkaa spikeballerista tähän näin. Sitten tähän mahtuis just. No pahus, jätän syvällä kesken erseksi, käytän tätä näin turvallista. Ei itse hetkinen, tän waterspirehän voiks vaihtaa. Vaikka on laserpanen nyt, mutta siellä on lisää tilaa. No niin, se laserpan on ihan hyvä aset kuitenkin. No niin, eikö nyt jatketa matkaa. Mä piti vielä jokaisen. Tää tulla paljon kyllä tää lasta, mutta tää on kanssa. Tuo suoraan yhdessä. Noi, sieltä siinä on lasta. Tai vitsi, toi oli sellaista, että joka hiilas mua vaan, mutta ei muuta. Niin vitsi, mä pystyn vain se räjäyttää. Sitten ne kornaan. Kuten näitte, suosittelen varomaan syvästi sitä, että räjäyttää liian lähellä noin. Kampuu liian lähellä nää rokettisalpoon ammukset. No niin. Spike vaan suurista. Tää roketina toimii, mutta onko tehnyt sitä? Oot nää kattoja muuttaa. Olisiko joku mistä plus 5? Laser charger näyttää kyllä järjeltä. Onko sitä tehtyä? Sitten on välillä aika rastumaa, että vielä laittaa tähän asevyölle. Ja sit tästä tähän näin. Ion Blast vaikuttaa hyvältä. Sit jostakin vielä 30 tasa. Eikö paikka ole riittää? Joo! Tää näyttää asialliselta taseelta. Tää näyttää todella asialliselta taseelta. Johtaa tähän näin. Mä haluan testa, millainen on Rocket Gun. Jostakin 50 siis. 25 tästä ja 20 vaikka tästä. Niin se on kyllä sulkea. Että mä suosin olisi paikkavalle riittää. Tämä on Rocket Gun. Tämä on hyvä oikeestaan. On aika nopea ampuma. Joo, kyllä tää on laser charger sitten se. Se ei tappanu, ei tuonut hakkuun. Tää on kyllä todella vitsin. Esittääkö me noin laser, mutta mitä tappia.
nyt mä itse muuten haluan näyttää teille yhden mielenkiintoisen asian. Tai mielenkiintoisen bugin, minkä mä löysin tässä äsken, tai kun mä pelailin. Tässä on... Missähän on meidän Rocket Salvo? Se ei vissiin missään. Tää oli. Pelasinko? Taas tähän näin tilakoviikin. Rocket Salvo. Kattokaa. Tässähän on... Burst 5 roundia. Ja Laser Chargerissa 9 roundia. Eli kun me ammutaan täältä Chargerilla, mä heitän se keskeen kaiken tähän launcheriin, mikä on näin. Ei näkään mitään. Muistaa jossakin. Mä mites toi? Ei, se vaan keskeltä. Pahus. No ei sitten mitään. Laitaa sitten näin. Mut siis tässä pystyy tekemään ilmeisesti joitakin tollasia kikkoja. Kannattaa kokeilla eri aseilla. Yksi elämä. Nyt tullu jolla vähän pahaa vielä, kun vielä tuli tää vaikee huone. Ui ei tässä oo pahaa. Nyt ei se. Ei. No joo. Tää nyt ehkä riittää jälleen Cleaner Botista. Kiitos katsomisesta.